Siis nämä kaikki ukot ja akat, tytöt ja pojat kuuluvat, ovat Tuohelan kylän asukkaita. Ja tämä Tuohelan kylä oli semmoinen hyvin sopuisa. Siellä hyväksyttiin erilaisuus ja autettiin toista, että se oli tämmöinen hyvin tämmöinen, miten sanoisin, romanttinen ja suvaitsevainen yhteisö. Ja erilaisuutta hyväksyttiin ja katsottiin, että se on semmoinen niin kuin sen rikkauden lähde, että erilaisuudesta kasvaa yhteisyys, on sanottu sillä tavalla. No nämä ihmiset, joita tässä on, niin ne on syntyneet siis mielikuvista. Totta kai niillä on jonkunnäköisiä esikuvia oikeasta elämästä, mutta ei niitä voi tunnistaa, että kyllä ne on edustaa sattumanvaraisesti milloin mitäkin. Ja tuossa on yksi semmoinen ehkä suuri kokonaisuus. Nämä kyläläiset päästivät kerran perustaa kylään kesäteatteri. Ja sille annettiin nimi Taalia ja sitten ensimmäinen näyttely tai näytelmä, jonka ne esittivät, oli Kohtalon voima. Ja tässä on niitä roolihenkilöitä. Ne on kaikki kyläläisiä, mutta tuossa ne on nyt sitten roolissa. Ja täällä on nyt kaiken maailman kaikkia mahdollisia ammatteja. Hyvin vähän täällä on lukeneisuutta, että nämä on sitten semmoisia niin kuin perus. Me ei tiedetä oikein, missä se Tuohelan kylä on, mutta jossain Itä-Suomessa se nyt kuitenkin on. Ja jonkun suuren veden äärellä. Kartalta sitä nyt ei siis oikealta kartalta sitä.